Terve menoa. Mikä pitää menee nyt kotia siitä? Heiluttelemasta tosta melaas. Flawless Diamond, kaikki tommonen semi-hyödyllinen mukaan. Onks tää ultimaattista hiilinkiä? Totta kai sää otetaan mukaan. There's a dead one, isn't there? Thought so. Nobody we know by the smell. Some can't separate the animal from themselves. No, mäkin rupeen haistaa mun kavereita, että mä tiedän, että onko se mun kaveri. No, rotta saatana. Mörö. Kävele siihen pressurepeksiin. Älä nyt sitä mun päälle lyö sintään. Se on pelkkä extreme healing, sitä mä en tarvi. Täällä ei taida olla mitään. Nyt loppu. Ai. Mä otin nuolen sun puolesta, joten ole kiitollinen. Mä tapaan sut. Katsotaan sitten, kuka ei halua puhua. Mä oikeastaan kiinnostan, mä tapaan sut, vaikka mun ei tarttisikö. Werewolf belt. Teenkö mä näillä mitään? Todennäköisesti en. Terve. Never should have come here. No mä varmaan veikkaan, että sun ei ole... Ai, nyt sieltä tulee joku. Ai, perseeseen tuli nakki. Takaperin voltti, nais! Tälle jätkälle pitää antaa taputukset. Loppu. Jätkä veti kuperkeika. Vielä kun osais viheltääkin, niin sekin voisi olla ihan kiva. Tämä jätkä on niin tietämätön siitä, että kohta tulee takakautta. Ihanää. Miksi mulla on kypärää? Tai miksi se näkyy? Sulla on musta sille. Nice. Sen pitäisi olla piilossa sen kypärä. Älä lähentele. No niin sitten. We're getting close now. Be careful. Their leader is a tricky one. Katotaanko? They call her the Skinner. I don't think I need to tell you why. Katotaanko? Missä se on? Antakaas, kun minä tulen antaa sille patukkaa. Taitaa tyttö tietää, että olisi nurkan takana vähän patukkaa tarjolla. Tää jätkä tietää. Sinäkin tiedät nyt te ainakin. Sä otat selvä. Siinä sun Skinnerit saat. Tule takas! Watch it, turpa kiinni, kun minä tapaan sinua. Siinä kans hienot varusteet sulle. Skjorri.
Otetaan siitä Wolf Armorit. No niin, siinä kivasti otetaan lasti. Lockpickit mukaan ja ei oo edes ultimaattista. Somehow they managed to kill Spior. No se tuli tänne yksin ilman mua, niin ihmekös tuo. He should not have come without a shield brother. Get out of here. I'm going to make sure we got the last of them and see if there's any information to be gotten from the bodies. You and I have work to do. The Silver Hand will tremble at our sight. Sä teet sen ja mä. The Silver Hand has been scouring the world for more pieces of Uthrath. One group is hidden out in Whiterun. Get it back, for the honor of us all. Sä teet mitä sä ikinä teekään, ja mä menen tekemään kaiken raskaan työn. Eikö se niin menny? Mä en jaksa tota first personia, aika paska. Okei. Eli tarvitaan tapalainen Uthrathia, joka on Silverhandeillä jossain päin Whiterunia. Toivottavasti mulla on se map-markkeri siellä, koska mä en jaksais kävellä. Mä en todellakaan jaksais kävellä. Haluaisin oikeastaan päästä tämän questlinein loppuun. Mä en tiedä, että tästä pelistä on taakse muu, mutta niin kuin, jos ei olisi liikaa pyydetty, niin mä menisin tän mielelläni. Ja totta. No itseasiassa se ei oo niin hirveen kaukana. Eikä toi mä muistan tän poikan, se ei oo kovin iso, et sen klieraa ihan niinku sekunnissa parissa. Tai no ei sekunnissa, mutta niinku ei siinä kauaa mee. Toi ei oo mikään niinku dunkku, toi on vaan niinku avoin paikka keskellä niinku. Keskellä ei mitään, niin tämä. Ainakin mä muistaisin, että se olisi silloin. Joo. Koska se map-markkeri on tollanen, niin kyllä tää niinku käy vaan tappamassa ne. Käy tappamassa ne mulukut sieltä ja. Ai ai ai, mä en nähnytkään, että siinä oli pudotus. Nilikat nyrjähti kaikki. Niks naks. Sitten ai. Juostaa vähän lisää kalliota alas. Terve. Annas mulle tota soppaa vähän. Itseasiassa tämän jälkeen voitais käydä siellä Castle Volkahaarissa, niin käkemässä se meidän vampyyri just takaisin. Nyt taitaa tulla. Aha, meinas tulla Faceen pallo. Älkää nyt. Älkää nyt oikeesti ampuko, kun mä tuun täältä. Älkää nyt oikeesti. En mä oo vielä tehnyt teille yhtään mitään niin hirveen. No mikä sinä olet? Mulla on muuten päässä ihana nuoli. Sulla on perseessä miekka. No sehän nähdään. Onko se sinä jo? Ei se. Ton kuolema animaatio oli sen verran hieno, että siihen niinku ei ole enää sanottavaa. Se oli kyllä semmonen niinku 5/5. Voisin antaa vaikka kakkosen. Oikeastaan mä annoin sille jo miekasta nimittäin. Ritual Armor of Boethia ja itse asiassa mulla ei taida olla tuota mun kokoelmassa vielä, että otetaan mukaan. Se on mitään hirveesti mitään inventory spacea vien. Flawless Diamond. No niin. Siinä on. I've seen some shit. Joo, se toi jätkä tietää, mitä on seuraavan nurkan takana. Se jätkä tietää, eikä tolle jätkälle vittuilla. Se on niinku. Hän on nähnyt kaiken. Mikään ei enää yllätä.
Vietnam flashbackit vaan mielessä. Tutun, tutun, tutun. Granaatit vaan räjähtelee. Harmi vaan, että Skyrimissä ei oo granaatteja. Ei oo itseasiassa, mun piti mennä Castle Walkihaariin. No käydään antamassa tää Uthradin palane, ja kun mennään sitten sinne. Prioriteetit, nimittäin me ei olla enää vampyyri. Me ei olla enää vampyyri, mikä on aika perseestä. Mun helastamina ja magika regnaa nyt, tää peli on liian helppo. Oikeastaan niinku vampyyrinä oleminen tekee pelistä vaan vaikeamman käytännössä, varsinkin legendaarilla. Joten no, jotain pientä haastetta, että me ei tapettaisi kaikkia ihan voi vittujen kevät. Totta kaihan tää olisi pitänyt arvata.